Heippa vaan kaikille. Hanne-Mari täällä. Ja taas Plan With Me-videota. Ja tällä kertaa tuo kesäkuun eka täysviikko. Mun Foxifixi tässä, nyt se näyttää vähän siltä luonnollisemmalta väriltä, mitä se on. Eli se ei ole semmonen pinkki sävyinen. Tässäkin se on ehkä aika niinku punertava. Se on vähän sen siitä niinku haaleampi. Semmonen niinku pestyt farkut ois, että se on semmonen hailakka väri. Ja sitten mun Dainty Kay rusetti siinä paikallansa. Mä otin sieltä sen kukan pois, käytän johonkin muuhun. Niin tykkään paljon enemmän tästä. Näin. Yes. Mutta ei muuta kuin lähdetään koristelemaan. Niin, tässä on tää mun viime viikko. Tämä viikko, koska perjantaina kuvaan, niin alkuviikko on hyvin, meni tämä ruokahomma. Ruokaa on kyllä syöty, mutta en ole muistanut kirjoittaa mitä ja milloin. Ja sitten tämä loppuviikko. Täällä on vielä tänään perjantai, sitten lauantai, sunnuntai, niin on vielä varmasti tulossa jotain, niin tulee täytettä sitten. Yes, mutta seuraavaksi sitten tätä kesäkuun vihkoon siirrytään. Ja unohin tosiaan näyttää, kun mulle on tullut tilausta, mä näytän pikaisesti tässä. Niin sieltä Juju All Over mä kerroin, että multa puuttu se yksi, se The Garden Life -kitti. Ja mä sain sen tällä viikolla, niin se on tämmönen, puoliboksit, päivämäärän peitot, sitten on trackerit, to-do-listat, neljäsosabokseja, markiisi, viikonloppuvanneri, fullboxit, to plant a garden is to believe in tomorrow. Tää oli niin ihana teksti, mä tykkäsin tosi paljon. Ihanat alawashit tai tarrat ja näitä pikkusuikaleita. Otsikot, niitä on tosi paljon. Ja sitten nämä fullboxi checklistit ja muutama otsikko lisää. Tämmönen. Ja sitten se pahoitteli jälleen kerran paljon sitä tilausta, että se tai sitä puuttumista, niin se laittoi mulle kaksi tämmöistä pikkuarkkia, näitä pampuloita, niin tehtävänpampuloita sitten anteeksi pyyntönä. Sitten Jeminalta tilasin, meillä oli Kokkola-miitti tuossa 22. päivä. Hyvä kun on kalenteri ja planneri-juttuja ja silti unohtaa päivämäärät ja mikä päivä on ollut sunnuntai ja mikä päivä on ollut mikäkin. Niin saatiin sitten Kokkola-miittiin alennukset ja saatiin omat arkit sitten sinne miittiin, mitä saatiin käyttää yhteisesti ja sitten omiksi. Ja sitten saatiin koodi, millä saatiin alennus seuraavasta tilauksesta sen tietyn ajan, sillä seuraavalla viikolla. Saatiin tämä ilmainen freebie, missä on näitä tyttöjä. Euroviisut on jo mennyt, mutta ensi vuonna ne taas tulee sitten. Sitten ei onnistu, peruttu, ei tänään torkut, tekstejä, viirejä. Ja sitten mä tykkään tosi paljon näistä sekaarkeista. Etenkin niistä pastellisävyisistä, mutta nämä on kans ihania. Niin tää oli tää Plan, sitten oli tää Tea Time, en muista niitä oikeita nimiä, mutta luen tosta hyvänko. Sitten oli tää Meeting, missä on kaikkia näitä tapaamisjuttuja. Ja sitten on tää Travel, matka-arkki. Niin nämä tilasin sitten myös sieltä. Ne oli siellä alepuolella, kun nämä on niin kun näitten tekeminen on lopetettu.
Jees. Ensi viikolla me lähdetään lomalle. Lomareissu tiedossa. Ja aion käyttää sitten ainakin varmasti tulee muutakin käytettyä, mutta tarkoituksena käyttää Juju All Over, tää ihana hedelmäkitti. Niin tätä on tarkoitus käyttää sitten, että saadaan sitä lomavivaa sinne. Lomafiilistä. Lomafiilistä sinne. Ja tässä on sitten tää pikkukitti, niin aikomus käyttää myös tästä jotain, mitä jos ei tossa isossa kitissä ole. Ja ei muuta kuin aloitellaan. Ja siinähän kävi niin, että muistikortti sanoo olevansa täynnä. Ja jäätiin tämmöiseen kohtaan.
sieltä puuttu. Siellä oli aika vähän sen täältä näitä koristeluja. Oon kerennyt laittaa vaikka mitä, mutta jatketaan tästä. Eli tällainen siitä sitten tuli. Ja täällä on to-do-listoja loppuviikolle, mitä mä sitten tuun täyttämään. Meillä on loppuviikko, me ollaan kotosalla lomaillaan, niin on sitten pihahommia ja siivoilemista. Ja alkuviikko, maanantaista keskiviikkoa, me ollaan reissussa. Lähdetään Helsinkiin ja Tallinnaan. Niin junalla mennään, niin siinä on sitten aikataulut ja paikat ja muut sitten on muistissa täällä.
Ja jees, vaikka tänään perjantaina onkin näin kauhean synkkä ja tuulinen ja huono ilma, niin pitihän sitä saada piristystä. Ensi viikolle lupas lämmintä loppuviikoksi tänne ja myös täällä meille Tallinnan reissulle lämmintä keliä. Jes, ei muuta kuin ihanaa kesäkuuta ja nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa hei!